It is this thing that, because I'm constantly figuring out things and finding better ways of doing things, it feels like the hours of the day are not enough. Like there are so many things that I could do and I could change, but the time kind of like is a restriction there. Like I just can't, it's not physically possible. Which of course is a challenge, because your mind goes like, oh, I'd like to do this, that, this and that, this and that. And then you easily get a bit disappointed because you didn't do what you expected yourself to do. So I'm trying to learn not to be disappointed, but to celebrate and be happy about the things that I actually did. And it's proven to be harder than I thought. But maybe that's a lesson that is my thing to learn or something. No silloin kun mä rupesin tekemään tätä esitystä, niin mä ajattelin, että mä haluaisin tehdä semmoisen esityksen, jossa on niinku äärilauha ja niinku yksi toiminto. Ja sitten mä rupesin käsikirjoittamaan esitystä ja mä huomasin, että mä teinkin esityksen, joka on siis tekstipohjainen esitys enemmänkin. Tai niinku fyysisen teatterin ja tekstipohjainen esitys. Et sinänsä siihen, se niinku, siihen esitykseen, mikä mä ensiksi tein, niin siihen ei tavallaan kuulunut sitten se niinku äärilauha. Se oli tarvittavaa mun tehdä ensin se esitys, että mä sain sen tekstin. Sitten taas se toi niinku mun viekka sit taas tuli, ja sit sieltä sit niinku tavallaan tarina pohjalta, sen tarinan pohjalta. Et ihan ensimmäinen mielikuva tähän esitykseen, mitä mulla on ollut tai niinku tähän esityssarjaan tai tähän prosessiin, on se, että mä haluaisin tehdä iso huone, se on mitään muuta kuin viekka, ja sit se on teltta, ja sit siellä tapahtuu kaikenlaista, en tiedä mitä siellä tapahtuu, mutta siis ihan tukkaista. Nämä käteni eivät osaa tarttua oikeisiin ratkaisuihin. Rakennan turvaverkkoja. Kun on seittäjä, silkin pehmeitä teräksen lujia. Rakennan tikkaita, mielikuvia, pilvilinnoja. Leikin kotia, hallitse valtaistuimelta. Päätä huimaavan korkealta, petollisen matalalta. Mutta kai ratkaisuja tekee selviytyäkseen. Univormujakin on erilaisia. We got the sand finally, and Saturday is not too far away. It is, what day is it today? I have no idea. It is Wednesday. It's Wednesday today, and here we go. We got the sand. Look at it. It's beautiful when you throw it. Whee! Oops, it's just making a mess. Aina en muista totuutta. Joskus istun sänkyni laidalla ja ajattelen soutavani. Soutavani kaikista kauneimmalla järvellä ja pitelen kiinni airoista muuttuakseni. Alkaa jännittää. No rehellisesti sanottuna, niin asteikolla 100-0, niin ollaan siinä aika 88. Tämä on sitten se tulevaisuuden äänihenkilön puoli. Tässä istuu se henkilö, joka ajaa ääniä. Niin, että jos siellä kukaan äänentekijä kaipaa tekemistä, niin, täällä on tuoli. Tuoli on jo vapaa.
Istun jälleen sänkyni laidalla. Totuus on kadonnut sanojen mukana. Mä en edes muista, että teit välillä. Olisiko ollut kesä? Mä joskin mennessä ja moro, moikka. Tuun ehkä takas. To my sister, ja sitten mä lähdin. Jos olisin vuolaana valuva virta, en koskaan jäätyisi. Jos sydämeni ei kammoaisi kaipuuta, eivätkä huuleni pysähtyisi ennen sanoja. Silloin olisin se, joka rakastaa laajoja aavoja, rakastaa kysymättömiä kysymyksiä ja käymättömiä keskusteluja. Silloin olisin se, joka näkee pimeän yli ilman valoa. Asioista oli tullut kovin monimutkaisia. Oli vaikea tehdä valintoja. Kuinka sinä valitset? Valitsetko aamulla vaatteesi sen mukaan, kuka tänään pitää olla? Vai sen mukaan, että miltä tänään tuntuu? Haluatko tulla rakastetuksi ihmisenä, joka olet, vai ihmisenä, joka voisit olla, vai kumpanakin?
Mistä sitä ikinä tietää? Onko valinnut oikein vai väärin? Mistä sitä ikinä tietää? Onko perillä? Asioista oli tullut kovin monimutkaisia. Olin tullut sellaiseen tienhaaraan elämässä, jossa en tiennyt, mitä minä on ja mikä on mitä. Siispä nousin taas polkupyörän selkään. No niin, hei vaan taas. Hello again. It's time to go and try to set up the performance. All right, here we go. Here we go. Here we go. Ja mun mieli kaipaa aallokolle kellumaan ilman kehoa. Olen ohentunut, leventynyt, pidentynyt, hämärtynyt, kadonnut ja kivettynyt. Ohentunut, leventynyt, pidentynyt, hämärtynyt, kadonnut ja kivettynyt. I am in the middle of the forest, and it's night. It's about like, no, half past one. Half past one, and I got, yes, honestly, what happened? I got lost. I chose the wrong road instead of the right one, and I ended up here in the forest. We are in Tampere. Haha. And we had to change the performance space a little bit. We can't really perform on the street because, well, I'll twist you around so you can see. It is quite rainy and awful today. I have to say that this is the scary part because I'll have to go inside and it's a public space and it's much more, it's a different thing. What if they will kick me out? What if they don't let me be there? Or if someone comes and like, it's like, no, you can't do that here. Like, what should I say then? Should I just be like, I've got the right to be here. I can do what I want. Or just pack things up and go? No, well, I don't have to think about that too much before it happens. Mori. Moi! Onko sulla VR:n toi esityslupa tässä? Ah, tässä pitää olla VR:n. Juu. Aivan. Tässä tunnelissa, mutta toisessa ei tarvitse. No jos mä menen sinne, niin se käy vallan mainiosti. Today I'm going to continue after the performance. I'm going to continue
and start the last part of the journey, which is a bit, it is exciting, I have to say. I am quite ready to go home already, just to get rest. And it's, even though it's been amazing and like I would not want to, no, I'm happy that I have set on this journey. It still is, it is a long journey, so it takes time to then, you know, get my mind around all these things that have happened and all this kind of stuff. Oof, today is this kind of like down energy, like oof. I guess I need to, like, I don't know, maybe the walking will help, hopefully it will help. So the setup includes this weird bag of sand, which is a, that could be, well, it's once again the best solution that we've arrived to. I can't like travel with that much sand, that I would have new sand for every performance. So how to store the sand in between is to store it in the kind of like that, this is the under protection sheet. Yes, it is a plastic bag, and once again my aesthetic, the aesthetic in me, or the person who thinks about visual things, is shocked, but I'm just going to endure it. Because I know that when it comes to the time that I'm pulling all these things that I've learned in this journey together, then I know what I will be using instead of this. So this is just a first, not a first draft, the fourth draft. But it's a learning curve. It's a learning curve. But this one, so people can use that if they need to. Because, well, germs. Ja silloin, noiden tähtien ikuisessa loisteessa, suuri jumalallinen esirippu laskeutui. Jumalallisen teatterisalin katosta putosi kukkien terälehtiä. Yleisön, jota oli saapunut paikalle tuhansittain, takaa saapui sambakulkue ja se marssi lavalle. Mies mustassa koktailtarjoilijan asussa joi champagnea ja tarjosi kaikille paikalle oleville, ja kumma kyllä tuosta yhdestä pullon vihreästä riitti kuplivaa koko kansalle. On musiikkia ja valoja ja savua. Today, and that means that we'll have to see what happens with the sand, because it wants to, like, the wind affects it quite a lot, but that's fine, and we'll survive. We've survived so far, so we can survive a bit more. Wow.
Katto nostetaan paikaltaan ja yllämme avautuu kaunein tähtitaivas. Tuhannet tähdet vilkuttavat meille ja me vilkutamme takaisin, vilkutamme toisillemme, halaamme toisiamme, laulamme juopuneina toistemme kauneudesta, suutelemme hellän hyvästin rakastettujemme poskille. Eikä kukaan muistanut esiripun laskeutuneen. Sillä silloin siellä ne ikuiset rakenteet, molekyylitason voimasuhteet siellä ihon alla liukuvat yhteen kuin palapelin palaset. Valo taittuu, jakaantuu. Kertomukset avautuivat ja niiden merkitys kertaantui. Ne sanat, jotka tarkoittivat enemmän kuin teot, eivät olleetkaan sama asia kuin ne teot, jotka merkitsivät enemmän kuin sanat. Yksinäisyys tien päällä ei ole sama asia kuin kaupungissa. Kun luonto on seurana koko ajan, sitä ei tajua olevansa yksin omien ajatustensa kanssa välillä tunteja, jopa päiviäkin. Mieli kaventuu näkemään vain selviytymisen kannalta tärkeimmät asiat ja unohtaa kuunnella, mitä keho kertoo. Kun polkee pitkää matkaa, sitä uppoaa aikaan. Yhdestä polkaisusta tulee metrejä, metrestä sekunteja, sekunneista minuutteja, minuuteista kilometrejä, kilometreistä tunteja, tunneista kymmeniä, satoja kilometrejä. Päivät menettävät merkityksensä. Vain hetkiä, jolloin polkee, ja hetkiä, jolloin ei. Se on ihana lohdullista. Merkityksellistä. Kun jäljellä on vain väsymys. Ei tunteita, eikä ajatuksia. Sielun sileä pinta, se osa, joka on, näyttäytyy. Mind Like an Open Songbook oli 15 kuukautta kestänyt prosessi. Menipäs vakavaksi. Kauheeta. No se pelkkä ajatus siitä, että niinku esitys voi, esitystaiteet vois olla muutakin kuin sitä niinku yhteen esityksen tähtäävää. Se, että hirveä työ käytetään siihen tai tehdään sitä varten, että tehdään esitys ja tehdään, totta kai se tehdään kunnolla. Mutta että jos se esitetään vain yhden kerran, niin mitäs, niinku, että voisiko sitä jotenkin sitä työtaakkaa jakaa silleen niinku pitemmälle esitys tai niinku pitemmälle jaksolle aikaa, että sen pystyisi sitten niinku jonka pitemmällä jaksolla, jonka aikana olisi esityksiä, jolloin pystyisi sitten helpommin ehkä siihen prosessin aikana tekemään muutoksia ja oikeasti elämään myös siinä prosessissa ja tekemään sen työn, mitä oikeasti halusi tehdä, eikä joutuisi tyytymään vaan ratkaisuihin. Eli mä halusin antaa itselleni aikaa.
olla jotenkin paineeton siitä, että mun pitäisi nyt, että tämä on mun ensimmäinen soolo, että nyt mun pitäisi jotenkin olla valmis ja tehdä jotenkin. Niin sen sijaan, että mä olisin valmis, niin mä lähdin siltä kannalta, että okei, että mä teen nyt näin. Mä suhtaudun tähän asiaan niin kuin mä tekisin asioita ihan ensimmäistä kertaa muutenkin. Mutta se, mitä tavallaan tässä prosessin aikana tapahtui, niin oli se, että myöskin monet muut asiat alkoivat kasvamaan. Ei pelkästään se esitys kasvanut mun mukana, vaan myöskin kaikki tämä toiminta, mitä mä tällä hetkellä teen, niin kasvoi. Mistä taas syy-seuraussuhteena on tullut se, että Rosasen kollektiivin toiminta on paljon vakaampaa. Jotenkin aluksi siinä alkuprosessissa mä en jotenkin kuvitellut, että kuinka paljon tämä tekoprosessi vuotaa sitten niin kuin kaikkeen muuhun prosessiin. Ja se on ollut ilo huomata, että näin on. Se on tuonut luottoa siihen, että jokainen askel, jonka ottaa, on askel kohti jotakin. Joko sitä mutkaa, tai sitten sitä seinää, tai sitten sitä avointa aavaa. Ja sitä ei ikinä oikein koskaan tiedä, että mitä kohti se on, ennen kuin sitten on siellä itse asiassa. Mutta siihen tarvitaan myös se, että uskaltaa ja menee ja tekee. Nyt tarkoituksena olisi kaataa pois hiekka. Koska hiekka on yhäkin olemassa. Ajattelin, että käyn sen nyt tuonne järven jäälle kuilauttamassa. Että se pääsee sitten hiekka sinne järven pohjaan. Sinne laajoille aavoille, minne se mieli kaipaa.